niin. Kokeillaanpa tuota. Vieläkö sitä saadaan tukkia kyytti? Unohtuiko ne taijat tuossa? Kävi sahalla mutka. Ottaa täältä väliltä isosta pinosta. Saattaa sillä tuolla keulilla on. Pari kuormaa taittaa olla sinne pinossa vielä. Niin. Jääpi vähän tuota, jos kahdella autolla sattuu tänne tulee. Anna mä tuon. Minne se tämä näyttää? Tää kun lepanoo vähän ison. No niin. Kokeillaan vaan nyt. Tää saadaan me tällä toisella kameralla äänet tähän videoon. Oho! Ja kun on vähän tuota, tukijalat niinkö. Löysällä. On se ainakin ajokonemies vissiin tullut, kun on lähtenyt tuosta se koneessa, oli kuulemma. Vissiin motossa oli joku häsmäkkä tullut loppuviikosta, niin se oli. Eivät ollut perjantaina ja torstaina ja perjantaina olleet tuota ajamassa. Täällä vaan oli se nyt häipynyt tuo ajokone ainakin. Olisiko ne kahteen Pekkaan tulleet samalla autolla. Menneet tuonne sitten mehtään laittamaan sitä motoa, kun sitä ei täällä näkynyt aamu. Tää ne joskus värkkää motoa vehkeet. Eihän ne ikiliikkujia oo. Melko kuivakkaa olosta tukkia täällä. Vaikka ei mikään vaaramaisema oo eikä mikään, mutta tuota. Tämä on vain. Aika tuota semmoista kevyyttä. No. Tää katsotaan, onko minä tästä tuota havukuituja hakemaan vai. Menkö minä tuonne eri tuota ilmasuunnille. Suoppat nähä. Aamusella tuota
johtajalta kyseli, että miten se menee tuo toiminimihomma täällä. Minä, että jos laittaisi toiminimen tälle YouTubelle. Menisi varmasti tuota oikein sitten tuota verottajan kanssa, että ei tuota tuu mitään ylläripylläreitä. Alkaa sen verran mennä tuo tulotaso kohdaksi, että se on vähän... Niin on samalla lahan se henkilökohtainen, mutta tuota... Helpompi se on verojen kanssa varmaan pelata, kun se on tuolla toiminimellä. Mennään ihan oikein, josta kuten niitä hankintoja ja muita on. Saapi momssit otettua pois. Elikkä allovi. Se hipperkele nousi Suomessa 1,5%. On kyllä on melko epätoivoista touhua alkaa olla. Tähän klamydiailla oli jo silloin 90-luvulla veroparatiisissa aika osuvasti. Tulee veroparatiisi. Tosi ei semmoinen veroparatiisi mitä luulis, vaan just se toisinpäin, että se on paratiisi verottajan paratiisi. Käänteinen veroparatiisi. Se on vähän niin kuin joka viikko tuntuu, että ne keksii jotain. Suomessa nyt niin uusia veroja, kun alan kassa on niin saatanan tyhjä. Ei se ainakaan veroja nostamalla tuota. Veroja nostamallahan se ei tuota talous parane, se on ihan niin päivänselvä asia. Ostovoima loppuu, niin loppuu verotulotkin, niin ei se auta tuota korottaa veroja, kun se vähenee tuota se ostovoima niin paljon, että se ei se veronkorotus tuota tunnu niin kuin näy missään. Oi, pyöri, läkä keikka siitä. Mihinkä tuki jalakkaa ota kiinni. Noin. Katsotaan mikä Sammaltuppo lähti matkansa. Väärällä leualla otin kiinni, niin meni tuonne leukojen väliin. Miten tästä oleista? Ehkä ei ollut ihan ei ollut samalla tasaa aaltopittuun. Siksi panin ulkoa kuvaamaan tuon kameran, kun se tässä pystyt tuota... Saahan se seurantapalvelu, kun seuranta, että se tuota, laittaa tuon kouran niin pisteeksi, niin se pitäisi tuon kuvan seurata tuota kouraa.
Se on ihan sama, minne se niinku kuvaa tuo kamera tällä hetkellä. Se saattaa vaikka mehtää kuvata, mutta se, kun se pitää niinku editointipöydällä sitten niinku kohistaa se kuva, että minkä haluat siitä. Kun sehän näyttää nyt jo ympärissä ottaa tuossa tuota videoa. Eli nyt se on tuossa puita vasten tuo kamera, niin toisella puolen kameraa, kun panne tuo takalinssi auki nyt, niin se näkyy vaan puupinoa tuossa. Mutta sen pitäisi kyllä... Ja siinä on joku vesipisara näkyy justiinsa olevat. Vauvaa. Sen pitäisi saada seuraamaan. Minä purustakin kuvasin tuolta. Niin se on helppo siinä, kun se tuota, pyöräkone, kun se muutaman kerran käy hakemassa siitä, niin sen pystyy laittamaan seuraamaan sen. Minä sitä jo kokeilin puhelimella, kun on puhelimessa sovellus tuolle kameralle, niin sillä pystyy niinku editoimaan valmiiksi vaikka noita videoita. Mutta ei kehtaa tuohon puhelimen muistiin niitä laittaa sen. Se on heti täynnä tuo. 4K, eikö se on 5,7? 5,7K on tuo. Onko se resoluutio, joko se on? Aika paljon tulee gigabitteja. Kummin päähän siihen pitää laittaa. Ei pomppa. No. Siitä liukastellaan tasaiseksi päät. Kokeillaanhan minkälaista tämä kanssa elämä on tämän 360 kameran kanssa. Ainakin kyllä videota on kovasti kahtanut, niin pitää sillä ihan uskomattomia kuvia saada aikaiseksi sillä. Tai uutta perspektiiviä näihin videoihin, mutta se pitää melko hyvästi perehtyä tuohon kameran toimintaan tai siihen editointiohjelmaan, että sinä saat ne kuvaa. Nythän se kuvaa vaan ihan tämmöistä raakakuvaa, että sähän pystyt siinä editorilla niin pyöräyttämään sen vaikka ylös alas kuvaamaan. Ja. Eli editointipöydällä pystyy sitä kuvaa pyörittämään ihan miten haluaa 360 joka suunta. Siksi niitä näkyy joskus niitä fail, 360 fail-videoita, varsinkin TikTokissa näkyy, jotta kypäräkameroita on ollut. aika mielenkiintoisia on. Kuvaa. On pitää yrittää pysyä niin sanotusti ajan hermolla. Kerran leikki on lähetty, niin leikitän kunnolla. Leikitän kunnolla all in. Siitä tulee iso takatyvin esiin sille puolelle. Vähän nousi pystyyn sen laitakin, varmaan joutuu toisen vielä laittamaan päälle. Nyt se on tasalla nipun pieli.
Kööpiru täältä tulla hakemaan kuitukuormia ja jättää vaan ihan kylmän viileästi nosturi tänne mehtään, niin saapi huomenna tulla. Niin ne pitää katsoa minkälainen keli, että jos se luppaa kaatamalla vettä, niin se saattaa olla tämä. Mennee pehemieksi tämä polku. Siinä alakas on. On se ainakaan fyysisesti samaan kokoinen kuin edellinen. Miten se tuo jäätänyt, että mä en oo pystynyt? Se on mulla väärinpäin. Väärinpäin. Täytyy vielä päälle laittaa yksi semmonen pitoopuu, mistä minä olen ohuelle. Tuossa saattaisi olla tarpeeksi ohu. Ketinkin painaa kunnolla kaikki. No, oho. Pitäis näkyä tuonne asti, joo. Mä että menneekö. Oho, eläpä otan niitä puita, että ei tipaa se kamera. Pino on päätystä. Ja saavin vähän tästä tämä kuitupinon niin auki. Tässä ei ole hirveästi ei tuota kuitupuita on, niin tuota. Saavin vähän tästäkin otettua nämä. Tässä nyt monilta kuormia ei kuituja oo. Eikä oo pikkutukkiakaan oikeastaan hirveästi apteerattu tästä. Muutaman kuorman kun oli viime viikolla tästä ajan. Miten ne tulleen kääntyy? No ennen oo kääntynyt ja nyt kääntyy koko ajan. Thank you.
Joo, se on tota... Tää oli viime viikolla, mikä päivä se tuli mieleen. Mietin tossa kun... Kahtoon tossa kun vähän aikaa oottelin, toinen auto tuli tuota metästä pois. Niin kerkesin vilikasta tuota ylivoimalla YouTube-videoa, kun ne Bruce Wilsonille korjaa sitä palannutta kaaniota siellä. Niin viime viikolla tuli, oliko se keskiviikko vaan torstaa, kun se tuli sähköposti, niin mistä saatanasta se oli? Oliko se Slovakia vai mikä se oli se? Slovakia se taisi olla, kun se vaan kirjoitti sen paikkakunnan nimeen, niin minä se googletin, että Slovakia se taisi olla. Sitä voisi englannin kielellä tehdä tämä video, että... Jaha. Mulla on kyllä loppuun sanavarasta kyllä ihan varmasti tuota. Ei ole englannin kielen sanat niin hallussa, että olen niin yrittänyt sitä välttää sitä englannin käyttöä, kun pitäisi yrittää tuota jollain lailla opetella lisää tuota ruotsia, niin ei kehtaa sekoitella tuota englantia enää siihen. Kyllä oli vaikea tulla Riikassahin, niin olla, kun englanniksi piti asiaa ja piti ihan miettiä. Heti hotellin respaan, kun meni silloin kirjautumaan sisään, niin minä että voi helvettä, hän pitää englantia alkaa puhumaan, että mitähän mulla pitää sanoa. Ihan tuli blackout sinne. Ja sama se oli silloin viimeksi, kun Taimaassa kun lähti käymään, niin no sielläkään nyt ei hirveästi, no tietenkin englantiahan sillä käytetään, mutta tuota, siellähän ei nyt kummoisesti tarvi englantia osata, niin nehän kaikki ymmärtää mitä sanoo, kun muutama hullu sana ymmärtää silleen paikalliset englantia. Niin. Ja siellä kansiin tuli ensin, kun meni sen, että voi piru, että sehän pitää englantia alkaa puhumaan. Ennemmin jos pitää jollain kielellä tehdä, niin ruotsin kielellä teen. No, miksi se ei lähde? Ennemmin ruotsin kielellä yritän tehdä videon kuin englannin kielellä. Ei ilkiä alkaa nollaamaan itseään. Huonolla ralliruotsilla. Mä sen kelekanostajan kanssa kyllä meni hyvästi tuota puhua. Ei ollut niinku mitään epäselvyyttä. Ihan ei tarvinnut niinku kertaakaan kysyä, että niitä tai sanoa, että en niinku nyt ymmärrä mitä sanot, kun ne sieltä mistä se oli se kelekanhakija, niin ne puhuu siellä aika pitkälti semmoista niinku kirjakielen tyylistä ruotsia, niin se on helppo. Sillähän minä pärjäsin, niin sieltä se oli lähetä parisan kilometrin päässä sieltä, missä minä olin itse ajossa ja ajoin minä paljon sillä alueella puita, mistä se oli se poika. Niin. Heti hoksi, että miksi minä siellä niin pärjäsin ihan omikseen, että ei tarvinnut niin keltään olla apuja kyselemässä. Tuota, kun ne puhuu niin selvää ruotsia siellä. Että jos niin meinaa ruotsiksi tehdä jotain, niin pitää ensin... Sitä pitää kyllä vähän niin miettiä jo. Ja tietää mistä mennä hakemaan, että osaa vähän kertoa ja ennakkoon miettiä sanoja. Paljonko siinä on muuten akkua jäljellä tuossa? Tunninko se luppaavat sille tuota... kuvausaikaa tuolle tuolle. Akulla, en muista millä resoluutiolla se oli. Mutta se saattaa nyt, että se kestää paremmin tuo akku, kun se on viileässä tuolla ulkona tuo puhelin kuin kamera. Niin se saattaa olla, että se ei tuota nyt niin paljon syö virtaa. Se pysyy viileänä. Ja sitten tosiaan, että ne on, joo, niitä englanninkielisiä ei tullut, että niin tekstitykset, subtitlekset laittaa siihen päälle, vaan ei. Minä olen niitä
parin videoon tuota kokkeilu niitä tekstityksiä, niin mä luulen, että se englantilainen tai amerikkalainen, niin se ymmärtää paremmin siitä suomen kielestä kuin sitä tekstityksestä. Se menee kyllä se tekstitys niin aivan päin persettä, jos ihan rehellisesti sanotaan. Se pitäisi puhua niin kirjakieltä, että se kääntäjä automaattitekoäly, mikä se tekee sen käännöksen, niin että se ymmärtää ne sanat. Aina kun se on enempi kuin puolet on niin murrekieltä ja sitten niitä omia sanontoja sun puolta. Niin. Niin se menee aivan päin persettä rehellisesti sanottuna. Miten ne jää tolleen kellumaan tuohon nuo puuhun? Vieläkö siinä on semmosia pikkusia? Nyt se sarttuu tämä pino, kun minä just tuosta otan. Otanko minä tuota pää? Ei. Oho, tämähän oli vain. Saanko minä tämän upotettua tuohon? Raavi, katsinko vähän painaa tuota liikkeestä. On siinä nyt, minä luulen niin. Nui ikkästi! Nui! Lauantaina olin menossa hakemaan IKH:lta Ylitornilta tuota korkkia tuohon polttoainesäiliön. Mä olin piru kerennyt mennä kiinni sen aamulla sitten hoksin, niin johtaja oli ottanut tuolta osarattaalta Torniosta. Tämä oli tuota, joku Scanian, mikähän se oli. Öljyntäyttökorkki. Pitää pikkusen vähän muuttaa noita lepareita. Tämä on vähän tiukka punnat tuohon, mutta kyllä se toimii kuitenkin. Joku korkki, että ei vesiin mene tuon säiliin. Pitää kyllä tyhjiä. Minä ottaa sillä varmaan niin mahdoton vettä tuolla pöntössä, niin pitää tuota tyhjentää se. Vieläkö täällä näitä elukoita? Pyi saatana, kun suu on täynnä. Suu on täynnänsä. Kylläkö minä ottamaan täältä? Yltäähän sen, kun ottaa. Mötiikki. Mistä se saa tuon ruutun palaamaan? Eikö mullahan jää piru puhelin tuonne auttoon, kun nostaa? Minä ajattelin, joku se unohtui tuo toinen ketinkin. No, tämä joutaa tämä sammuttaa. Tunti 52. Melko paljon ottaa tuota.
Joo. Pirutti ottaa mahdoton tuota muistia tuo. Tuo. Viisko. En oo monta, sillä ei oo, onkohan tälle päivälle tunti tullut kuvattua sillä. Se voi olla, että se ei välttämättä onnistu tuota editoijakka se on raskas soutu. Siksi mulla on tämä toinen kamera on kuvaamassa. Jo sen takia, että äänet saa tähän videolle, kun se ei tuota tähän tuota saa liitettyä tuota. Redei. Olen vaan puhvaloa pannut sen, niin on se tuota. On se uljas näkyy metsässä, siitä ei pääse mihinkään. Uljas näkee, keltamusta. No. Tuo on karahka siinä otetaan pätkä pois. Hyi. Piru, kun ne tulee tähän lämpimään nuo elukat. Hyi. Taas oli suuhun menossa. Hyi. Suuhun taas menossa nuo eteen. No joo, eipä siinä. Kateilla ja kuulostaa. Se puhelin perkele.